Papajaga. Mitä kutsuit? Terve, Kashi. Radon. Tiedätkö, mitä tuolla liikkeen vallot? Se on moinen laite, kudai auttoo päästä ties poikki. Voitko maalata opastus liikkeen vallot? Ka tiettäväinen. Tässä sinun sutti, 3 eri mujut ja portahat. Minä lähten kalarokkua keittämään. Mitä poroa voit? Liikevallas on 3 eri mujuu. Minä net maalain. Pitää maalata vai 3 palaa juo ympäryä. Pyyhkiä edes omalla tiiolla sinun maalavun. Pane musto oikeat mujut. Ylimmäinen ympyrä on ruskea. Anna minulle ruskea mujo. Keskellä oli keltainen. Anna keltainen mujo. Alhainen ympyrä heinän karvainen. On valmis. Nykö musta. Ruskeat vallot, seisokusallot. Mustoitin. Palan nuo keltainen, vuottele podvainen. Mustoitin. Heinän karvainen. Autot kai jos seisota. Piestää sinua tahtota. Voit mennä ties poikki. Kaipani musto. Smietin lapsetkin mustoitettiin. Läkkäkalarokkoa syömään. Läkkää. Tulee kertoa sanelema lapsille. Niin on tiesiä.